Remo täällä, joten piti olla viikon joukkue 5 viikolle 42, mutta ainakaan mitään visuaalista pohjaa ei tähän kyllä nyt saada. Tää nyt on enemmän semmonen tiedotusluontoinen asia kuin valitusvirsi, mutta joka tapauksessa niin tonne onlineen ei oikein pääse. Että kysyisin vaan, että onko teillä muillakin ollut modemin kanssa, niin langattomassa modemiyhteydessä niin jotain ongelmia. Koska tossaan tuo näyttää, että internetyhteys onnistuu, mutta sitten se ei vaan mene sinne PSNään. Eihän tää nyt ois mikään ongelma sinällänsä, jos kun mulla pitäisi olla puhelimessa hyvä netti ja sitä pystyy sitäkin käyttämään, mutta... Mutta kun nyt sattui sekin menemään nyt semmoiseen epäkuntoon, että se ei onnistu jakaa nettiä millään, että se pitää viedä jonnekin. Että tää nyt on tämmönen isompi luontoinen ongelma nyt heti tähän paikkaan, että jos ei nyt sattumalta nyt tulekaan yhtäkkiä videoita oikeastaan mistään, niin tästähän se sitten johtuupi. Joten ei tässä sinällänsä muuta nyt oikein auta, kun ei tonne huttiin pääse, mutta ainahan mulla nää statsit on täällä. Katellaan niitä ja vaikka jotain bännereitä. Tässä videossa siis hoidetaan homma, mikä piti tänne tulla hoitamaankin. Onhan tässä nyt mielenkiintoisia asioita tapahtunut, kun NHL runkosarja alkoi ja ensimmäinen viikon joukkue siitä nyt sitten. Niin jänskiä asioita tapahtunut heti ekalla viikolla, mutta... Tossa siis toi 38 korttia, viikon joukkue 20 HUT liveä, Hockey Fights -känsereitä 6, Player of the Game 5, Junior Throwback 4, Milestone 3. Elikkä nyt tää sitten alkoi taas, 18 muuta korttia, että kyllä tästä nyt tulee sitten jotain jo. Ja aiempina viikkoina oli ollut vaan noita Throwback-kortteja, mutta nyt siis alkoi taas Player of the Game, Milestone ja sitten tää lokakuun Hockey Fights Cancer, mikä siis on taas käytännössä kuin Player of the Game, mutta se on vähän sitten eri nimikkeellä nähtävästi kulkeepi. No on jakanut sen silleen ovelasti varmaankin. Jotenkin ne Junior Throwbackit oli Jane Doan, Brad Richards, Taylor Hall, Jonathan Huberdeau, Hockey Fights Cancerit Mike Smith, Johnny Gaudreau, Jack Parise, John Tavares, Joe Pavelski, Mike Condon. Ja Player of the Gameit Gabriel Landeskog, Vincent Trocheck, P.K. Subban, Erik Karlsson, Antti Niemi ja merkkipaalut Thomas Plekannis, Steven Stamkos, Jason Garrison. Viikon joukkueeseen kuuluu kokoelmajoukkueen järjestyksessä Patrick Kane, Nathan McKinnon, Frank Buscemin, Justin Abdelkader, Torrey Mitchell, Pekka Rinne, Johnny Boychuk, Casey Zizikas, Chris Kreider, Keith Yandle, Jared Cowen, Brayden Point, Coleman Walrath, Hunter Garland, Anthony Beauregard, Greg Scott, Jack Parise, Christian Kuusela, Matthew Ruaa ja Korsin Kasut. Ja nyt sen kunniaksi, kun NHL runkosarja on alkanut, niin mä oon saanut mun tilastot oikeastaan semmoiseen lopulliseen muottiinsa, että niitä ei tarvii lähteä nyt enää kauheasti kopeloimaan. Elikkä kuten te huomaatte, niin tuolla on tässä tää viikon joukkueen tiedot. Niin siellä on ylhäällä ne tiedot, että mitä kukin noista sarakkeista osoittaa. Ensin kokonaisuus, nimi, boosted, kokoelmajoukkue, liiga, ranking-pisteet, F on hyökkäille, D on puolustajille. Sen jälkeen kyseisen pelaajan sijoitus, tai sitten noilla Junior Drawbackeilla HUTin ulkopuolinen kokonaisuus, mutta muuten sijoitus kyseisillä hyökkäjän tai puolustajien ranking-pisteissä sillä hetkellä, kun aina tällä kyseisellä torstailla, kun tätä videota tekee. Ja sitten tuo uusi ja viimeinen, mikä mä nyt mietin, että miten mä voisin kuvastaa tätä niin kuin, tai selittää helpohkon oloisesti näitä pelaajien välisiä sijoituksia vuoden mittaan, niin se on tuo, sanotaanko se nyt tässä, eli HUT-prosenttisysteemi, onpas kömpelö nimi, en keksinyt parempaa, mutta se HUT-prosenttisysteemi tilastovideoissa näkyy niin kuin tuolla oikeassa kulmassa. Siinä on niin kuin tommonen pienempi kuin merkki ja prosentti. Ja sehän menee ykkösestä 100, mutta mitä tämä prosentti edustaa, että mitä se 100% joukko on? Se on NHL:n niin kuin normikortit plus legendat plus tulevat erikoiskorttiversiot, kaikki mitä tulee tästä eteenkin päin. Eli tällä hetkellä siis se tarkoittaa sitä, että mitä kokoelmissa on NHL-pelaajia NHL-kokoelmissa plus legendat plus kaikki NHL-joukkueista tulevat erikoiskorttiversiot. Elikkä se kun lasketaan yhteen ja sitten jaetaan tuolla sijoituksella, tuolla sen kyseisen pelaajan sijoituksella, eli se on niinku vähän niinku johdettu suure tosta, kun esimerkiksi tuossa on Patrick Kane sijoitusrankin pisteessä 6, Sen jakaa nykyisellä hyökkääjä lukumäärällä NHL-legendoissa ja sitten erikoiskorttiversio NHL pohjalta, niin se on 440. Eli sitten tulee se, mitä pyöristetään sitten ylöspäin ja pistetään siihen pienempi kuin merkki. Eli toisin sanoen Patrick Kane on top 2%, näin ollen. Tällä hetkellä. Siitähän tekee hieno just se, että se luku muuttuu vuoden mittaan, kun uutista tulee enemmän erikoiskorttiversioita. Eli ne, jotka on nyt hyviä, niin voi olla jopa parin viikon päästä sitten vaikka rojahtanut muutamaa prosenttia alaspäin tuolla. Ja miten nämä prosentit menee, että tuolla on nyt tuossa 25, 21, 16, niin ne selittyy tällä. Eli top 25% niin kuin lasketaan siihen, eli ne näkyy, niiden prosenttilut näkyy siellä. Top 25 tarkoittaa sitä, että ne on ihan hyviä pelattavia pelaajia, kyllä niillä kannattaa pelata. Ei siinä mitään. Ei siinä paljon menetä, jos niillä vetelee siellä. Ne on kuitenkin ihan niin kuin neljännes paras niin kuin NHL-pelaajista kaiken kaikkiaan. Sitten top 15%, no yleensä alkaa siitä, kun tulee vähän hintaa jo pelaajia. Niistä kannattaa maksaa, jos olette hankkimassa semmosia. Ja sitten top 3% on unelmajoukkuetaso, eli se on jo aika kovaa siinä vaiheessa. Ja se merkintä on siis näkyy tuolla toi pienempi kuin sitten prosentti ja sitten se prosenttisuureen merkki. Jotenka se siitä. Lähdetään nyt sitten käymään näitä pelaajia läpi täältä. Piti yksi juttu sanoa vielä tässä, että tuollahan näkyy, tuolla mä en tiedä minkälaisen informaation se EA antoi tuolle HUT-headille niiden pelaajan osalta, mutta siellä ne niinku pisti ne vapaat agentit näkyviin sinne. Siellähän on joukkueet kaikki ihan perseellään, mutta joka tapauksessa niin sieltä näkyy nyt niiden vapaiden pelaajien statsit, mitä niinku ei saa HUTis mistään. Sieltä löytyi nämä, mitkä tuli näitä throwback-kortteja ja niillä oli sitten eri statsit kuin legitit, eli niitä oli muokattu, laskettu alaspäin niitä statseja. Niin mä nyt kaivoin tänne sitten tämän periaatteen mukaisesti Daniel Karsilosta ja Ryan Whitneystä sitten oikeat statsit sitten sen perään, mitä ne näyttää, mitä siellä HUT-headin tiedon mukaan on ne statsit. Ja totta kai kun EA antoi ne niille, niin kai ne nyt on pakko olla oikeat siellä, vaikka ne ei paketeista saakaan. Tuleekohan saamaan missään vaiheessa? Viime vuonna ne tuli viikolla 45. Mutta näin ollen niin Ryan Whitney esimerkiksi niin yhtäkkiä katos mikä tuo veto on. No joo. Mutta se siitä. Eli junior throwbackeja ei käydä, mutta ne näkyy tuossa neljäntenä ylimpänä pelaajana. Don Richards, Hall, Huberdeau. No noin muut paitsi Halli, niin en kyllä suosittelisi ollenkaan. Hallihan on ihan pelattava, mutta se on vähän niinku enemmän tai vähemmän syöpäläinen se Hallinen. Junior throwback-kortti 84 HUTin ulkopuolella ja noin muut on alle 80. Elikkäs ensimmäinen Hockey Fights Cancer täältä Mike Smith 88 HUTin ulkopuolella. Johnny Gaudreau 89 ja ihan hullu. Top 3%, eli unelmajoukkuetaso tällä hetkellä. Zach Parise 92 top 5% tällä hetkellä ja on tääkin aika kova. John Tavares 94, tää on top 3% myöskin, eli aikas unelmajoukkuetasoa myöskin voisi sanoa. Joe Pavelski on myös 92 niinku Parise ja tää on top 8%. Eli kyllä tästä kannattaa maksaa, mutta en mä tiedä näitten erikoiskorttiversioista päivän paketeissa niitä hintoja niinku lähellekään. Mä oon päässyt HUTtiinkaan pitkään aikaa. Mike Condonin ihmeellinen 7-8 kokonaisuus täältä näin. Hockey Fights Canceri, mitä sieltä nyt tän ekassa pelissä? Joo, player of the game. Niin olikin. Landeskog 91 ja top 11%. Vähän hitaahko noin hyväksi, mutta no okei, Tavares, mitä siitä nyt sitten. Trocheck nyt jäi vähän paitsi jo näitten muitten erikoiskorttien osalta. Tää ei mikään ihmeellinen ole. Subban 93, no joo, tää on top 3%, eli unelmajoukkuetasoa jälleen. 93 on myös Karlsson, ja tällähän on tällä hetkellä kaikista kovimmat pisteet, sijoitus täsmälleen 1, pisteellä 455,7 pakeista, ja siis top 1%, eli se nyt on aika helppo juttu siitä niin sanoa, mutta ihan järkyttävähän tuo on, mutta parempia on luvassa. Antti Niemi 87. Muuten teen hirveen virheen tässä. Me laitoin ensin San Joseen ton Niemen jengin ja sitten listasin sen tohon diaankin. Vielä nämä merkkipallot, Kanets 8-9 top 15%. Tää on vähän niinku just siinä hilkulla, mutta ei se aloitukset on niin hyvät, että en mä nyt tiedä kannattaisiko tästä nyt sittenkään. Mutta nämä merkkipallothan, niin tässä välissä täytyy sanoa, että nämä näyttää aivan huikeelta tälle vuodelle kyllä mun ja mielestäni ne viime vuotiset, ne oli vähän semmosia kökköjä, koska ne nimet oli silleen ja sitten ne statsit oli silleen suhteessa kuvan kanssa, mutta nyt on paremmin, mutta mietin, että mitenköhän näistä sitten pystyisi... Näistä on yhä aika helppo vääntää noita legendakortteja sitten vaikka tulevaisuutta ajatellen, mutta mulla nyt ehkä sen viime vuotista ne on kyllä paljon helpommat vielä. 95 Stamkos, pisteet 463,8, sama juttu kuin Karssonilla, eli pelipaikkansa paras tällä hetkellä, sijoitus 1 ja top 1%. Mitäs tästä nyt sitten enempää sanomaan? Kärjet on 8-7. NHL-historia ensimmäinen jatkoaikamaali 3-3 vastaan ja samalla NHL 16 ensimmäinen merkkipaalu. Ja näin ollen pisteet 433,5 hikiseen top 22%. On tää siis tarkoittaa sitä, että tää on käyttökelvollinen, mutta merkkipaaluna se maksaa sen vähintään 13 tai jotain tonnia, niin en mä sit kyllä oikein tiedä. Siirrytäänpäs noihin viikon joukkueen pelaajia. Tää menee nyt pikkasen nopeammin takia, koska täällä on vain pieni osa niitä hyviä pelaajia. Patrick Kane on näistä ihan valovoimaisin. 9-3, pisteet 456,9, sijoitus 6 tällä hetkellä top 2%. Ehdoton unelmajoukkueen taso. Ja tällä ottaa kato heti vastaan ja tuolla harhauttaminen 9-7. Seuraava versio on ensimmäinen kortti varmaan HUTissa, joka pitää vähän muokata sitten Samuelsin turviin sitten, koska sama juttu kuin viime vuonna, että jos menee 97 yli, niin se ei enää vaikuta pisteisiin, koska miksi vaikuttaisi, koska fiksut pelaajat käyttää Samuelsia. McKinnon on myöskin aika laatu, 90 ja varmaan ehkä pikkasen halvemmin, mutta silti tää jotain yli 100 tonnia helposti, mutta sijoitus 18 ja top 5%, eli kova äijä kuitenkin. Frank Buscemin 86, no joo. Tää, siksi koska sen nopeuden ja kokonaisuuden summa oli 170, niin laskin tälle pisteet 427,5, mutta aika heikothan ne on. Abdelkader joku 89 täällä ja hulluilla tehoilla jo menee tuolla. Niin, top 21% ihan peluutettava. Ja miettikää, että tän kokonaisuus on vaan 86, no okei, kyllä se ehkä sit pikkasen maksaa, mutta... No joo, Antiolla. Torrey Mitchell oli näistä NHL-hyökkäistä kyllä selkeästi heikoin tällä viikolla. Pekka Rinne 93. Johnny Boychuk joku 90, mutta sehän on puolustava pakki. Ei tää kyllä pisteissä nyt kauheasti herkuttele. Top 16%, eli en menis ees maksamaan tästä. Casey 85. Tää oli vähän samanlainen juttu kuin sillä Busceminilla, eli riittävän hyvä ranking-pisteelle, mutta ei riittävän hyvä prosentteihin tai sijoituksiin. 429,9 ranking-pisteet, eli se on vähän niin kuin sillä harmaalla alueella, ja yleensä harmaa alue meinaa sitä, että ei nyt ehkä ihan kannattaisi käyttää. Kuitenkin erikoiskorttiversio. Tosi hyvät aloitukset, mutta siis, jos te mietitte noita pelipaikkoja, että nehän on täällä useimmilla pelaajilla väärin, niin se johtuu siitä, että ne on tässä mun rosterissa merkitty kaikille pelaajille samalla tavalla silleen, että ne on siellä alkuperäisissä kentissä, ne pelipaikat on vaan merkitty sen mukaan, mitä ne on siellä, että se on aika huono homma sinänsä. Sama juttu kaikissa liikoissa. Mä koitin ekaksi korjata niitä johonkin Edmontoniin ja sitten Anaheim Edmonton välillä. Mä huomasin, että tää on niinku joka paikassa, en mä jaksanut enempää. Ryder myös 89, niin kuin joku Abdelkader. Mut kuitenkin tää on kyllä niin paljon nopeampi ja niin paljon parempi muutenkin, että tää oli top 11%, eli kova äijä näin suhteessa. Oho. Yandle on kuitenkin vielä vähän kovempi, 89 kokonaisuus myös, mut kato 92 nopeuspakilla täällä näin. Ja tää on niinku top 3%, eli unelmajoukkuetasoinen Yandle. Sitten täällä on joku Jared Cowen, 87, Jyrä, joka on suurimman osan pelistä boksissa, josta käyttää. Hilkulla, kato, kun just pääsi niinku top 25% pintaan. Mutta tämähän on jo ensi viikolla sieltä ulkona, että siltä pohjalta. Loput meneekin sitten aikas nopeasti näistä äijistä. Katsotaan nää vaan tästä. Brayden Point 68, Walrath 65, Garland 67, Anthony Beauregard 65, Scotti 72, Billin 75, Kuusela 7-4, Ruaa 7-3 ja viimeisenä Korsin Kasut 7-7. Ja se siltä erää. Siihen niin näiden pelaajista osalta voidaan lopettaa melkein samantien, jos mä vielä jään vähän valittaa näistä. Olisi kyllä ihme, että vielä se on kaksi juttua, mitä siinä epäonnistui. Yhteyspalvelun on katkaistu, verkkoyhdessä saattaa olla ongelmia, palvelutarjolla on paljon, jos saattaa olla tilapäistä ruuhkaa, että onko teillä jotain tietoa tästä asiasta, että sitten tuli kahta erilaista virhekoodia mulle. Tuo oli kyllä vaan kerran tuli tuo toinen, mutta ja sit se on näyttänyt, että ei saa yhteyttä ollenkaan, vaikka muualla on ihan hyvin. Että johtuuko tää nyt siitä, että operaattorilla on tullut joku päivitys? Tai sitten, että PSN, niin kuin silleen PSN siinä jotain yhteensopivuutta ei ole, koska mulla on puhelimessa on toinen liittymä ja se sitten toimi tohon ennen kuin tuo alkoi reistailemaan, mikä on erittäin valitettavaa ja pitäisi viedä se huoltoon, mutta sitten mulla ei ole varapuhelinta. Ja sitten kuitenkin netti toimii tuossa puhelimessa itsessään ihan hyvin, mutta sitten ei pysty jakaa sitä. Ja sitten taas, voisiko se olla sitten siitä, että esimerkiksi tuossa mun PlayStation 4:ssä olisi sitten joku vika, että se pitäisi viedä huoltoon, jos se ei saa yhteyttä sitten johonkin Elisan juttuihin enää, että missäkään se vika mahtaa olla. Kyllä siellä on kaikki piuhat kohdillaan, kun se kerta toimii muissa laitteissa, mutta ei tuossa. Noin. No se siitä. Viikon jengijoukkueen videon pituudet on aina suhteellisia niin erikoiskorttiversioiden määrään. Viime viikoilla se on ollut tosi vähäinen, hikiseen 20, nyt oli melkein tuplaten se 38, jotakin siltä pohjalta. Mä olin ehtinyt yhden matkamestaruuteen episodin sarjan osan nauhoittamaan joskus kauan sitten. Se tulee kyllä, mut nyt sitten tuossa viikonloppuna, mutta sen jälkeen mä en tiedä sitten, että kun mulla ei oo mitään sit sen jälkeen. Ja mitä pitäisi alkaa nauhoittaa? EA, se oli kerroksia mennyt sivuun. Ja matkamestaruussarja niinku katkolla. Painajaismainen tilanne sinällänsä ja harmittavaa sekä omalta osaltansa, kun haluaisi saada ne sarjat loppuun päätökseen siltä osin. Ja sitten katsoja osalta, että ei tuu mitään. Saa nähdä miten tää homma kehittyy. Mä taidan lainaa tuolta muilta vähän nettiä, että saa jotain nauhoitettua, mutta ei se oo kiva, kun useimmiten mä oon kuitenkin yssissä, niin jos mä oon täällä. Mäkin mietin syyslomaa, että no perhana, nythän pääsee nauhoittamaan ihan huolella tässä nyt vähän videoita, tarvii sitten ensi viikolla tehdä mitään muuta, kun voisi vaikka huvikseen vaikka opiskella joskus, mutta kun ei, kun tässä... No joo. Näkymin tältä erää, tää oli pelkkää statseja ja valitusta tää video varmaan, mutta se siitä.